for the fostering of Christian unity. It asks for a renewal with regard to the preaching of the Word of God, catechetics, liturgical reform, the apostolate of the laity, and many other areas of ecclesial life. This renewal has had important implications for the internal life of the Catholic Church. It brought the mystery of the Church to the forefront of our attention, and in this way it has strengthened our resolve to travel the road to the unity of all Christians. The unity which we seek can only be based on unity of faith, theological dialogue, wherein each can speak to the other on an equal footing, remains indispensable to the pursuit of communion in faith, in fidelity to the apostolic tradition. Here I would like to say a word of appreciation for the work of both the International Lutheran Catholic Dialogue and the International Orthodox Catholic Dialogue. Both commissions have produced significant statements. At the proper time, these statements need to be studied by the churches themselves in order to see how far the dialogues have taken us towards unity in faith. In the meantime, my hope is that research will continue and will focus more and more upon the reality of the Church itself. The goal for which we are striving is impossible for man alone, but for him who prays in obedience to the words of the Lord, nothing is impossible. In speaking of dialogue, may I take the opportunity to express gratitude to the Lutheran Church of Finland for the ecumenical openness it has shown in this regard. I have been told of the importance of its dialogue with the Russian Orthodox Church and its dialogue with some Finnish Protestant communities. I express gratitude as well to the Orthodox Church of Finland for the generosity with which it hosted the Orthodox Catholic International Dialogue held in 1988 in this country in the monastery of New Valamo. All of these efforts, we can hope, will lead one day to the sharing of the apostolic tradition in its fullness by all Christians. If you abide in me, my words abide in you, ask whatever you will, and it shall be done for you. Dear brothers and sisters in Christ, if we remain faithful to the Lord's will and abide in Him, there is no division that His grace cannot heal, no obstacle
that his love cannot overcome. May we always be guided by his Holy Spirit. All who believe in him may be truly one, and that the Father will be glorified in our bearing much fruit. Amen. Paavin puhetta seuraa Te Deum, virsi 320 Jumalan ylistykseksi. Amen.
Te Deumia seuraa vuororukous. Esilukijana on tuomiorovasti Jukka Paarma. Herra Jumala Sebaot, lohduta meitä. Nouse Kristus ja auta meitä. Herra, kuule rukoukseni. Rukoilkaamme. Ensimmäinen esirukous. Arkkipiispan sihteeri Risto Kantel. Kaikkivaltias, iankaikkinen Jumala, me kiitämme sinua elämän lahjasta, luomistyöstäsi, kauniista maasta, jossa saamme elää, asua ja tehdä työtä. Opeta meitä tahtosi mukaisesti viljelemään ja varjelemaan maata, niin että myös lapsemme ja lastemme lapset saavat iloita sinun luomakunnastasi. Herra, kuule rukouksemme. Toinen esirukous. Baptistien edustaja lähetyssihteeri Mikael Lidman. Helige Gud, käre himmelske Fader. Vi prisar dig för frälsningens gåva i din son Jesus Kristus. I honom har du skänkt hopp åt hela vår värld. Vi ber om din välsignelse över alla som arbetar för försoning, rättvisa och fred. Herre, hör vår bön. Vuorossa on anglikaanisen kirkon edustaja pastori Alan Cole. Lord Jesus Christ, Lord of the Church and Saviour of the world, let your holy gospel be heard in our churches, and let it awaken new life in us. We pray you for the unity of your church. Unite all Christians so that the world may believe. Be with your disciples according to your promise each day to the end of the world. Lord, in your mercy. Sitten katolisen kirkon edustaja piispa Tule, Paulus Pyhä Kyrö. Henki, tänne. Laskiudu taivaasta alas meidän sydämissämme Kristusta kirkastamaan. Liitä meidät toinen toiseemme uskon ja rakkauden sitein, niin että me yksimielisesti ylistäisimme yhtä kolmiyhteistä Jumalaa, Isää ja Poikaa ja Pyhää Henkeä, ja palvelisimme kaikkia ihmisiä, lähimmäisiämme lähellä ja kaukana. Herra, kuule rukouksemme. Pyhä, kolmiyhteinen Jumala, sinua me kiitämme ja ylistämme yhdessä kaikkien aikojen uskovien kanssa ja rukoilemme, anna meille ja koko maailmalle rauha. Varjele luomaasi ja lunastamaasi maailmaa ja anna sen vastaanottaa iloiten Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemisen suuri päivä. Rukoilkaamme kaikki yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi,
Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiittäkäämme ja kunnioittakaamme Herraa. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon teidän kanssanne. Ja niin tämä ekumeeninen rukoushetki on päättynyt Turun tuomiokirkossa. Suomen luterilainen kirkko on ensimmäisen kerran ottanut vastaan Rooman piispan ja paavi on ensimmäisen kerran vieraillut Pohjolassa. Kulkue poistuu kirkosta ensiksi risti, kynttilä ja raamattu. Sen jälkeen Jumalan palvelukseen osaanottaneet. Tuolla näemme kardinaalit Casaroli ja Willebrands. Paavia ja arkkipiispaa seuraavat virassa olevat luterilaisen kirkon piispat. Vaikuttava vetoomus kirkkojen ykseyden puolesta on nyt päättynyt täällä Turun tuomiokirkossa. Arkkipiispa Wikström vie nyt vieraansa omaan kotiinsa piispan taloon. Ja siellä kirkkojen edustajat keskustelevat ja neuvottelevat yhteisistä asioista. Kirkon eteisessä paavi hyvästelee arkkipiispa Johanneksen. Ja suomalaisten kirkkokuntien edustajat, ruotsinkielisten baptistien ja metodistien täällä olleet edustajat ja tuomioravasti. Me toivomme, että sateisena alkanut aamu olisi niin kaunis, että paavi ja arkkipiispa voisivat kävellä yhdessä piispan katua piispan talolle.
Ja niin he päättävät tehdä. Kävelevät tuon noin 300 metrin matkan pitkin Piispan katua. Aurinko on tullut esiin ja tuomiokirkon aukio on täynnä kansaa. Tietysti Suomenkin evankelis-luterilaisille kirkolle paavin vierailu on herättänyt hyvin monia kysymyksiä. Niin kuin paavin käynnit ovat aina herättäneet protestanttisissa maissa, Pohjoismaissa, Britanniassa ja muualla. Mutta perusratkaisut ovat aina olleet selvät. Vierailu ei ole millään tavoin muuttanut muiden kirkkokuntien tunnustuksellista luonnetta, eikä se muuta Suomenkaan evankelis-luterilaisen kirkon luonnetta. Tässä paavi lähti tapaamaan kadun vierustalle tulleita turkulaisia. Meidän on vähän vaikea nähdä, mitä siellä tapahtuu. Niin kuin ymmärrätte, turvallisuusjärjestelyt ovat hyvin tiukat. Das ist Rechts hier, die Theologische Fakultät. Entschuldigung, ich spreche Deutsch. Können wir Deutsch sprechen? Ja. Die deutsche Arkkipiispa ja paavi käyvät keskustelua saksaksi. Arkkipiispa kertoo, että tuossa oikealla on yli